äänen taso oikein? Ei. Senhän minä en muistanut vaihtaa tietenkin. Mikä on Megadrive tuo? MD. 30,5. Joo. Elikkä se oli... Se on toi kakkonen. Kakkonen, joo. Toisen suunta. Ai joo. Nyt. Nonni. Jotain aina unohtu. Joo. Ja mikit on päällä, pitäisi näkyä ja kuulla. Nonni. Hei voi. Hyvää huomenta. Sen huivi sieltä. Kiitoksia. Ratsata tulee mukaan, niin ihan raitsa tulee katsomaan. Minä käyn syömässä aamupalaa. Ja jäin yksin. Hei Siri Play, jäin yksin vai Tiru Moterooti. Hei vaan, hyvää huomenta. Täällä on tämmöset. No onhan Artsi täällä. Artsi on aina läsnä. Takapirun. Jep. Siellä oli merirosvo laiva huvi. Katsotaan tuo alkupätkä. Mutta oliko tässä vielä joku, että jos tässä nyt tuli nämä alkuloret. En mä kyllä näitä ole hirveästi löpissy, mutta tulee vähän katsottua nämä tässä. Tai ainakin, ainakin katsojat pääsevät näkemään tämän pelin tarinan. Tosiaan tämä on Hook Sega Mega Drivella. Perustuen Robin Williamsin saman nimiseen elokuvaan, eli Hook. Ja tämä on tasoloikka peli, joka käy läpi elokuvan tapahtumat. Peter, läsnäoloasi vaaditaan lastesi tahdosta. Ystävällisimmät henkilökohtaiset terveiset. Koukku kapteeni. Oho, herra jestas. Lapset kaapattiin tosiaan. Tosiaan ne, jotka muistavat kyseisen Robin Williams-elokuvan, niin siinä Robin Williams näyttelee Peter Pania, joka kasvoi aikuiseksi ja meni töihin ja sai lapsia ja alkoi keräämään kastehelmiastioita ja nyt sitten unohti tämän menneisyytensä ihan kokonaan, kunnes sitten yhtäkkiä se palaa häntä kummittelemaan ja kapteeni Koukku päättää sitten tulla sieppaamaan Peter Panin lapset ja nyt sitten Helinä Keiju tulee hakemaan Peterin takaisin mikä maahan, että tämä konflikti voidaan ratkaista. Mikäs Peter Pan tämä on? No tämä on Peter Pan Hook-elokuva. Hook-elokuvan pohjalta tehty lisenssipeli. Tämä on tosiaan useammallakin alustalla olemassa. Tämä on Super Nintendolle alun perin tehty, mutta minulla on tästä Mega Drive-versio. Ja tämä on myös, tästä on myös NES-versio, ja olisiko tästä ollut joku Game Gear-versio, ja Arcade-versio, ja tästä on yllättävän monta eri versioita. Sega CD:lläkin tämä oli. Ehkä joskus oli puhetta, että Sega CD voisi olla jännittävä hankinta joskus. Onpas tässä pitkät nämä pätkät. Tämä ei ole mikään kauhean pitkä peli, että mä oon varannut tälle aika hyvin aikaa, mutta tässä on näitä alkuloreja. Ja nyt sitten Peter kidnapataan kohti mikä maata. Mennään sinne, painetaan starttia ja peli alkaa. Ja nyt ollaankin jo kadonneiden poikien keskuudessa, joiden pitää ruoskia Peter takaisin kunto. Tämä on Peter Pan. Hook took his kids. Hook took the kids. Tämä olisi ollut helpompaa, jos ne olisi ollut vaan. Ehkä Hook varasti vaan ne tamagotsit Peteriltä. Ja nyt sitten nämä kadonneet pojat eivät usko, että hän on oikea Peter Pan. Ja Peter Pan ei itsekään usko sitä. Tässä on Rufio, Dante Basko. Kuinka voitte uskoa, että hän on Peter? Katsokaa häntä, hän on vanha. Tämä on Peterin miekka ja nyt se on minun. Kadonneilla pojilla on tapahtunut vähän tällaista rakennemuutosta organisaatiossa. Siellä on uutta verta johtamassa porukka. Tosiaan, tämä aika pitkälti mukailee elokuvan tapahtumia. Vähän tietenkin värittäen tiettyjä osioita, mutta tässä on aika paljon otettu niin kuin
otettu juttuja leffasta näiden katsiinienkin lisäksi, että oho, painoinko mä jotain? No ei se mitään, päästään pelaamaan. Ensimmäinen kenttä on tämä training grounds, täällä treenataan kadonneiden poikien kanssa ja niitä lyödään miekalla, mutta se on ihan ok, koska niiltä lentää vaan aseet pois. Mutta muuten tämä on aika tämmöinen suoraviivainen tasoloikkapeli. Mä tosiaan viime vuonna sain tämän itselleni hankittua. Mä tosiaan omassakin striimissä tämän pelannut, mutta voin kertoa vähän tätä backstoriani tässä. Oho. Mä aina pelottaa tuo iso kaveri, joka pyörii niin kuin pallo, kun siihen tulee kuoltua melkein aina. Mä tuli viime vuonna löydettyä tuolta pelimiehestä ja Tää oli siellä takahuone. Siellä niinku tiskin takana. Aha, nyt mä kuolin tähän. No se on hyvä kuolla tässä ekassa kentässä, niin ei ole silleen hätä. Ei jännitä liikaa. Mutta pelin alku on kaikkein vaikein, koska sulla on vähiten noita hipareita ja muuta. Onko tuossa loputtomat kuntit? Ei oo, tässä on rajalliset konttarit. Mutta tässä saa aika paljon lisäelämiä. Tää peli on tosi antelias niiden kanssa, että tuossa yhdessä lentokohdassakin mä sain äsken 3 lisäelämää, että tässä on aika helppo jäädä grindaamaankin niitä, että jos tarvitsee vähän lisäapuja, niin lisäelämiä tässä kyllä jaetaan ihan kiitettävästi. Aina tuo yksi, tätä kohtaa ei saisi tälleen juosta läpi. Tää pitäisi vaan niin kuin mennä tälleen. Ujuma Koukkulora, Jansaluuni morjesta ja terve vaan kaikille sinne chatin puolella. Tässä nyt pitää keskittyä moneen asiaan yhtä aikaa, minä en ehdi selittää kaikkea, mutta tämä oli jossain pelimiehen tiskin takana. Minä kysyin, että hei, mikä toi huukki on? Ja sitten mulle vaan sanottiin, että joo, tää ei toimi ja tai vissiin ei toimi. Se sanottiin vähän silleen epäselvästi ja sitten mä olin silleen, että no, onko hinta-arviota silleen, että mä voisin tän ostaa ja mä sain tän jollain, olisin koko 10 tästä maksanut ja sitten mä vein himaan ja putsasin ja sitten tää vaan lähti käyntiin. Niin pääsin vähän halvemmalla, koska tää on vissiin vähän kalliin, ei ihan 10 arvoinen peli, että toki ei mikään maailman arvokkain, mutta sen verran mitä katson netistä, niin olisi joutunut yli 10 maksamaan. Mutta tämä oli hyvä löyty. Mä tykästyin tähän peliin tosissani, että sen takia mä tätä täällä mökillä runaankin. Tää on oikein maittava peli. Tämmönen hidden game. Mega Drivella ja Super Nintendolla. Joo, nyt Dante Basco on voitettu, niin nyt Peter Panin identiteetti on todistettu. Tässä pelissä kyllä käydään aika nopeasti läpi tämä Peterin muodonmuutos takaisin Peter Paniksi. Mut joo, tässä on tämmönen karttaruutu, minkä tämä peli menee ihan tälleen manuaalisesti ympäri, että tässä mennään tämän koko mikä maan ympäri, että päästään tonne satamaan. Tää peli menisi vähän nopeammin, jos Peter osaisi kääntyä vasemmalle, mutta ei kaikki voi täydellisiä olla. Tuosta yhdestä metästä voisi mennä vaan läpi silleen kivaasti, mutta ei voi mitään. Hei, se on Sonic. Robin Williams seikkailee heti aamusta, kyllä. Täältä haetaan tämmönen lehti. Näillä lehdillä saa poveria lisää. Eli nyt Peter kestää taas yhden osuman lisää. Ja mä sain tosiaan tämän miekan tässä nytten. Eli mulla on nyt tämmönen sword beam. Mutta mä menetin sen nyt. Mä olin sanomassakin just, että niin, tää tulee menetettyä todennäköisesti. Et mä en oo hirveästi saanut irti tosta miekasta ihan sen takia, koska sä menetät sen. Sä otat yhden osuman, niin sä menetät sen. Siitä on muutamassa kohdassa hyötyä, mutta todennäköisesti sitä ei ehdi pitämään siihen asti. Mutta se mieka pystyy saada muutamassa kohdassa sitten myöhemmin uudestaan, niin että sen voi menettää. Kulutustavaraa nämä miekat. Mutta tosiaan tää on tasoloikkaa. Tässä pystyy välillä lentämään, jos helinäkeijun näkee ja siltä saa keijupölyä. Niin tässä välillä tulee semmosia lentelykohtia. Tää on jännä peli. Tää on vähän tämmönen ilmava tältä niinku tuntumaltaan, mutta mä ainakin itse dikkaan tästä. Ja nyt kun tajus, että tässä on juoksunappikin, niin tässä pääsee vähän helpommalla. Silloin kun tätä ekalla kerralla pelasi, niin mä oon saanut juosta.
Mä vaan kävelin koko pelin läpi ja mietin vaan, että onpas tämä on vähän hidastempoisempi peli, mutta ei se minua haittaa. Okei, tässä tuli bossi. Mä tykkään olla tässä puolella. Tää on ihan RNG:stä kiinni, että kuinka nopeasti tää menee, koska tuo ilmestyy random paikoista. Tässäkin vähän ruutuvilkku, että jos ei tykkää vilkkumisesta, niin kannattaa välillä katsoa poispäin. Tohon on vaikea päästä. Mutta tässä kyseisessä kohdassa on niinku silleen parhaat chanssit, että tuo spavna. Tämä on nyt mökillä, niin huomenna onkin ihan mainstreamia pilalla, siis kyllä joo. Mainstream kapteeni koukkupeli. Näinpä. Hemmetti nyt tosta kun putoaa. Se on just aina silleen, että nyt sinne meni. Sori vilkkumisesta. Ja siellä kadonneet pojat odottaa, eivät halunneet tehdä mitään asialle. Mut joo. Kadonneet pojat antaa epilepsia. No. Mut joo, tää on Ukiotein kehittämä peli. Mega Drive-versio on Koren porttaama, mutta tämä Ukiotein on todella jännä firma. Siitä, että ne ei ollut ihan hirveästi tehnyt videopelejä. Tämä Hook oli niitten ensimmäinen peli. Ja sitten sen jälkeen ne teki tämän Skyblazerin Super Nintendolle. Mä pelasin Skyblazerin tuossa viime uuden vuoden aikana. Se oli ihan sikahyvä peli. Mä haluaisin sen itsellenikin, mutta mua harmittaa, koska se on tosi ylihintainen peli. Kivekin lähti mukana. Kyllä, kivet häipy. Mutta se on kans just jännä sen takia, koska nämä pelit on tosi samanlaisia keskenään. Että Skyblazerissa on paljon yhtäläisyyksiä tähän Hookiin. Tässä on paljon samoja assetteja käytetty ja siinä on vähän samanlainen se liikkumistuntuma ja siinä on samantyylisiä mekaniikkoja, että siinäkin lennetään, että se lentäminen on niinku iso osa sitä peliä ja se on tosi kiehtovaa, että on niinku tää on vähän niinku tämmönen proof of concepti tavallaan sille Skyblazerille, että hei, tehkää tämmönen Hook-lisenssipeli, niin saatte tehdä oman pelin. Sekin taisi olla vielä Sonyn julkaisema. Niin. Pelin loppupäässä autoscrollerin kanssa vasta löysin, että tämähän löytyy Speed... Mikä toi on? Speed... Speed Boostikin. Niin, että voi lentää ja juosta nopeammin. Joo, mä opin vasta toisella pelikerralla, että... Mä opin vasta toisella pelikerralla, että tässä voi juosta. Pääsin aika pitkälle tässä ilman sitä tietoa, että nämä niinku hypyt kantaa tässä aika hyvin. Noin. Näissä on tästä taktiikkaa, että aha, no mä olin sitä kuitenkin osumaan. Tuossa lentelee tuo perhonen ton kasvi yläpuolella ja sitten pitää odottaa, että se perhonen menee mahdollisimman alas. Että siitä pääsee sitten. Eikö niin, mun ei tarvi mennä tonne ollenkaan, mun mennä tänne. Jossain täällä oli se miekka. Ja sitten tuo miekkakin on kanssa samanlainen siinä Skyblazerissa, että siinä oli toki vähän monipuolisemmin aseita ja kykyjä ja tällaisia, mutta siinäkin oli mun mielestä vähän tämmönen vastaavanlainen, että voi ampua tuommoisen sorkbiimi. Ei, suoraan Zeldasta. Kyllä, tää on se Zelda. Ai. Siinä se meni taas, niin kuin, että hyödyllisin juttu tuossa miekassa on se, että siitä saa ylimääräisen osuma. Voisin varmaan sanoa näin. Minkään muuhun siitä ei ole. Onneksi täällä on omena, niin saa heltit täyteen. Joo, niin sulla on yhden päässä kuolemasta. Joo, kyllä. Mulla on niinku kolme osumaa tuolla. Tässä myöhemmässä kentässä saa vielä neljännen tommosen pylpyrän, niin sitten on max HP:t. Mä muistan, kun tätä treenas, niin jossain kohtaa mä olin unohtanut sen toisen niistä. Niistä oli vähän silleen, että hetkinen, miksi tää on niin vaikea? Mä olisin, ai niin, mä oon missannut yhden noista povereista. Niin sulla on vähän niinku neljä. Niin, joo, kyllä. Joo, se on niinku max. Saa keräämällä niitä lehtiä. Tänä pelin takakannessakin mainitaan, että sinun pitää kerätä. Sinä voit taianomaisten omenien ja lehtien avulla voittamaan kapteenin koukun. Ei ollut Demon Souls, ei tarvinnut ruokaa. Ei, näinpä. No en mä tiedä, lehtiä vähän niinku. Melkein. Ai. Tässä kentässä on hyvä biisi.
tässäkin on ihan pätevä tota. Oi ei. Tässäkin on ihan pätevät musiikit. On huomenta, joko Ookan pelivuoro meni? Joo, se meni jo. Hei vain Mikael. Mut tosiaan nämä tiikerit on pelin ärsyttäviä vihollinen. Oho, koska tota, ne jähmettää sut paikalle. Ne ei tapaa sua, vaan ne jähmettää. Niin sitten käy tolle. Juhan, tässä nyt tulee kuoltua. Minä olen... Nää. Saakeli, sen sitä saa, kun pelaa videopelejä suorassa lähetyksessä. Mm. Koitais väestellä noita. Mm. Okei, toski olisi ollut vielä lisää elämää, jos niitä kaipaa, mutta... Mulla on niitä jo 6 ja niitä tulee sitten vielä enemmän, että kun tässä saa pisteitä keräämällä noita kansetta, siinä mielessä ei ole hätä. Come on! Come on, tiikeri! Mene come pois! Come on, here. Pakko käydä. Saakeli. Ai! Ai, tuollakin oli lehti! Tota mä en oo tiennyt. Mut hei, nyt mulla on max hiparit, mä selviän tästä kohdasta paremmin. No kun yleensä minä olen tästä vaan lentänyt ihan silleen läpi vaan, että ei ole tarvinnut miettiä sen enempää. Ei ole tarvinnut vaivata päätä yksityiskohdille. No otetaan tuosta lisää keijupölyä. Oi, oi. No. Katsotaan pääsenkö mä mihinkään. Yes, siellä on hyvä helinä pelasta. Itse mä olen yleensä ollut näin vaikea, mutta me joskus sitä on vaan huono videopeleissä. No ilmapallot on kyllä rasittavia. Noin. Pitää tohon palloon osua, että ne saadaan hengiltä. Hei, tässä on elokuvasta tuttu kohtaus. Merenneito nostaa Peteria. Se oikeasti tapahtuu elokuvassa. Mutta se tapahtuu niin nopeasti siinä, että sen ehtii missata. Myöskin siinä ensimmäisessä kentässä ollaan siellä Nevertreeissä. Nevertreeissä, jossa vaihtuu vuoden ajat. Ja se on yksityiskohta, joka on tässä Super Nintendo-versiossa. Että tämän Super Nintendo-versiossa on hieman enemmän graafisia tehosteita. Tämä on muuten ihan täsmälleen sama peli Mega Drivella ja SNESillä, mutta Megiksellä ei ole ihan kaikkia niitä grafiikkaefektejä. Että siellä ekassa kentässä on sitten vaihtuu ne vuoden ajat, että siellä on talve lumisadetta ja näkyy syksyn lehtiä ja kaikkea tämmöistä hassua. Ja nyt tuli bossi. Okei, mulla on hiparit vähissä, katsotaan miten käy. Vähän taas vilkku. Mutta ei se mitään. Hei, tää meni iisisti, noni. Ah, sieltä tulee tommonen tynnyri. Katsotaan, käykö tässä Sonic 3, että mä saan bossiin tapettua ja sitten mä kuolen itekin. Ehkä se tapahtuu vielä. Itse. Sitten tosiaan, tää on Sega CD:lläkin ja se Sega CD-versio oli muistaakseni pitkälti niinku tämä Super Nintendon huukki, mutta siinä on ääninäyttelyä. Että se on sitten ihan ääninäytelty ne kaikki cutsceneit, mutta siinä ei ole mitään niinku leffasta otettuja ääniä, vaan se on niinku jonkun ihan B-tiimin duppaama, että voi käydä YouTubesta kuuntelemassa vähän sampleja siitä. Se kuulosti hyvin laadukkaalta. Ja sitten siinä ei ole omia musiikkeja, vaan siinä on suoraan leffan soundtrackista otettuja biisejä. Joo, on pyörimässä sitten Mario Party aika. Voi pojat. Mario Partya odotan jännityksellä. Noin. Ei kun niin, mun ei olisi tarvinnut periaatteessa käydä siellä yhdessä salarissa, mutta siellä oli 3 elämää. Että kyllä näitä elämiä nyt on tässä mennyt, niin kyllä niille käyttöä tulee. Mutta sieltä mä oon yleensä aina hakenut sen viimeisen poveri. Tuostakin saa vielä yhden miekan ja tuossa on lisäelämä. Oliko tässä alhaalla jotain heti? On. Totta kai se on tuo käärme.
Muutama osuma tullut siitä otettua, mutta harvoin muistaa, että se on siinä. Noin. Tää luolakenttä pitkälti loppuu tähän. Nää kentät on mukavan pituisia, tai muutenkaan ole mikään pitkä peli, että en uskaltanut varata tälle mitään puolta tuntia, koska se olisi ehkä vähän se olisi liian vähän, että tän voisi pelata alle puolessa tunnissa, olisi kippaa kaikki pätkät ja pätkät, eikä kuole kertaakaan, että jos tän pääsisi ihan silleen täydellisesti, niin sitten tää menisi varmaan alle puolessa tunnissa, mutta en niin speedrunaa ja jaksa olla. Tää on hankala kenttä. Voisin sanoa, aha, sinne meni miekka taas. Ei saada miekasta, ei saada nauttia miekasta. Se on kyllä toisaalta huvittavaa, kun tässä, ja kun siinä leffassakin tehdään iso diili siitä, että hei, Peterin miekka, ja kuka, kenellä on oikeus kantaa sitä, sitten tässä se saadaan, ja sitten se on vaan silleen, että Peter ottaa sen, ja sitten se ottaa yhden osuman, ja se katoaa. Tän yli mä haluan päästä. Tuossa on noin kaksi tiikeriä, joka jähmettää sut ja pudottaa tonne piikkeihin. Tuossa on tommonen kirsikka justiin houkuttimena, mutta täällä on myöhemmin sitten, täällä oli myöhemmin omppu. Olisikohan nyt peli vaikein kohta päästy läpi? No ei, toi loppu on vähän vaikea. Miks täällä joku, täällä on näitä kärpäsiä? Eikä hetkinen, tuolla on toi kivijävä. Hyvin se meni, saatiinko Donkey Kongin läpi seuraavan kerran pyörittämässä streamissä silloin Mario Partin aikaa. Kaikista takaiskuista huolimatta. Hyvä runi oli kyllä, oli hauska. Naurattihan se. Minä en päässyt. Olin vielä nukkumassa. Olit nukkumassa. Nuo vihollisetkin välillä voi pudottaa noita helttiesineitä ja jopa lisäreitäkin, mutta musta tuntuu, että se on aika sattumanvaraista. Mä en ole ihan sitä logiikkaa vielä löytänyt tuohon. Joo, saatiin siinä Demon's Soulsissa yksi bossi, se Phalanx. Pääsikö se kuinka pitkälle sit vielä sen jälkeen? Mitä kaikkea sä teit? No, lähinnä vaan peiloiltiin eri alueilla. Okei. Okay. Ootas nyt, miten se meni? Mä yritin sitä valauksia siitä sillalta päästä eteenpäin. Joo. Vähän niinku loppu helat kesken sitten. Joo. Käytännössä vaan niitä muita alueita, niitä ekoja paikkoja, okay. Vaan pyöri vähän. Että. Joo. Ja sitten siellä, onko se nyt 5-1, kävi vähän grindailemassa, kun siellä on aika hyvin se, mikä Siren of Stormsissa saa. Niin joo, kyllä. Alkupuolella grindailu. Joo, se on pelottava paikka. Nyt tässä tuli autoscroller-kenttä. Nämä metsäpaikat muistuttaa myös paljon Skyblazer, kun siinäkin on sellaisia, se vähän samantyylisiä metsäalueita. Ehkä siellä on käytetty samoja puita. Tosi omaperäistä pelissä on metsäalueita. Tämä on varmasti täsmälleen sama juttu. Tämä ei ole hirveän paha kenttä, mutta tässä voi ehkä muutama osuma ottaa noista pommeista ja ilmalaivoista. Ja tässä kannattaa olla tuota lentomittaria tallessa. Kannattaa käyttää säästeliä sitten. Joo. Tai no ei näkyjä. No tässä on muutama semmonen kohta, missä pitää vähän silleen nopeasti mennä paikasta toiseen, että helinä ei ole aina saataville. Nopeasti viinakauppa. Kyllä. Oi. No. Tääkin peli ampuu jo lyövillä miekalla jotain ilmalaiva. No, joo. Pitäis vaan osua siihen palloon, niin sitten se hoitus helposti. Okei, tuosta otetaan vielä vaikka yksi lisäri mukaan. Kyllä tässä on niinku 14 lisäriä on jo saatu, että kyllä niillä pitäisi pärjätä ihan hyvin. Et siinä mielessä mä en halua sellaiseen tilanteeseen joutua, että konttarin käyttää, koska sitten menettää noi poverit. Ja sitten jos on jossakin ihan viimeisessä kentässä, niin se vähän tuntuu siinä kyllä. Että.
tulee vähän lisähaastetta siihen, kun on puolet HP:ta vähemmän. Okei, nyt saatiin taas miekka. Katsotaan, kuinka kauan saadaan se pidettyä. Paitsi tämä kenttä kyllä taisi ihan loppua tähän ihan kohta. Noniin. Kadonneet pojat sieltä taas odottaa. On se hyvä, kun on Tami power up just tossa, niin kuin kaikki viholliset on jo mennyt. No joo, mutta sen onneksi saa seuraavaan kenttään. Hirveästi tulee kaikenlaisia pistebonuksia, joka asiasta lasketaan. Siellä oli suomeksi se osa siitä takakansitekstistä. Peter Pannen sinun täytyy taistella kaikesta vastarinnasta huolimatta pelastaksesi lapsesi ilkeän kapteeni Hookin kourista. Hookin kokoamilla ilkeillä asevoimilla sinua testataan äärimmilleen metsien luolien, laguunien, kaupunkien ja jopa Neverteen yli 11 tasolla. Oho. Kaupunki. Ehkä se, no tavallaan ehkä se yksi niistä merirosvolaivakentistä voidaan luokitella kaupungiksi, koska elokuvassa siellä on se merirosvojen kaupunki. Ehkä sitä haetaan, mutta ei tässä nyt ihan sellaista varsinaista kaupunkikenttää ole. Tää kenttä on vähän työläs siinä mielessä, että sulle on tuota valoa saatavilla koko aika. Että sun pitäisi tavallaan mennä tälleen tosi hitaasti ja antaa ton liekin seuraava sua niin, että se valaisee tien eteenpäin. Toisaalta jos tän opettelisi ihan täysin kokonaan ulkoa, niin sitten ei sitä välttämättä tarvis, mutta noin. Katsotaan, mä onnistuin jopa pitämään tämän. Mulla on nyt tämmönen ennätysaika tämän miekan hallussa pidosta. Mennään rauhallisesti. Joku liekki. Joo, se valaisee tätä luolaa. Se täytyy pitää vähän tuossa mukana. Koska muuten tää menee pimeäksi. Sitäkin on kanssa just silleen, että missäs kohtaa täällä oli just jotakin piikkejä tai vihollisia. Okei, täällä tuli nyt näitä luurankoja. Jahas. No ei se mitään. Ei se haittaa. Joo, siinä oli piikkejä, mä vähän ajattelinkin, että... Ah, kato. Hyvä, tässä on helinä. Okei, siinä oli hieman lähellä noita. Mm. Ei kun niin, piti mennä tonne. Tää on osittain tämmönen sokkelo, mutta... Siellä on pelottavia hirviöpuita. Hui. Oliko se nyt niin, että piti tonne alaspäin mennä vai pitikö jatkaa tonne? Ei kun piti jatkaa tänne oikealle. Täällä on tää käärme. Tuttu käärme. Aha, hetkinen. Siellä oli piikkejä. Hetkinen, nyt odotetaan taas hetki. Jo nyt tähän kohtaan tuli ainakin checkpointti, että ei siinä mielessä haittaa, jos menee huonosti. Tästä ei ole pitkä matka sinne bussille. Noin. Ai. No nihkeltä nämä tynnyripiraatit. Liekkiä voi myös lyödä, mutta sitten sun pitää taas odottaa, että se ilmestyy takaisin. Noin. Luontoa vaan turpa. Niin saaks noita lisäreitä myös pisteistä? Joo, kyllä pisteilläkin saa. Mä en oo sitä logiikkaa oikein selvittänyt, että kuinka paljon pisteitä sun pitää kerätä, että saat lisäreitä, mutta kyllä niitä tulee. Että... Kyllä niitä tulee pelkästään pisteistäkin. No ei huomasin vaan tossa, kun... Edellisessä kentässä, niin lopulla on 14 ja 15 tullut jos. Jostain se on tullut sinne. Ihan randomisti. Oho. Nyt ruvetaan olemaan jo lähellä.
lähellä bossia. Noista sai vaan jotakin pisteitä, noista helyistä, mitä nuo piraatit pudottaa. Joo. Nyt tulee tää bossi. Tää oli ensimmäisellä kerralla vaikea, kun mä en oikein hiffannut tätä tämän logiikkaa, mutta tää on tämmönen luuranko-piraatti. Suosikin kohtaukseni elokuvasta muuten, missä Robin Williams taistelee luuranko-piraattia vastaan, jonka pää lentää. Niin siinä jotenkin ensisijaisesti tässä tulee ajatus, että kun se pää tulee, että sun pitää lyödä sitä päätä, mutta ei, sun pitää tehdä tämmönen taktinen, että sun pitää mennä lyömään tota selkää. Katsotaas. Pitää saada se heittämään se pää. Noin. Yes. Hyvin menee. Nonni. Mihin rumiini katosi? Hui. Tää on kai vissi vähän se kallokallio. Mikä maasta. Kalloluola. Ja nyt ollaankin jo kohta koukun luona koputtelemassa. Ei oo tosiaan mikään hirveän pitkä peli, mutta mä tykkään tällaisista lyhkeistä peleistä, että tää on kiva napata välillä hyllystä ja ihan silleen pelata nopeasti läpi. Mm. Että tässä on sit niinku enää, tää on niinku toiseksi viimeinen kenttä tavallaan. Tässäkin on kans yksi tietty haastava kohta. Haastava kohta, mutta sitten mä opin siihen vaan, että sä voit mennä siitä ohi. Täällä rupeaa nämä viholliset olemaan vähän rasittavampia. No koukkuja heittelevät tyypit on kaikkein pahimpia. Ja nytkin oli tullut yksi lisää. Joo, tossa oli elämä tossa matkan varrella. Aa, joo. Vihollinen pudotti lisääri. Tuokin on elokuvasta tuttu yksityiskohta, että on noita pyykkejä roikkumassa noissa laivoissa. Muistaakseni oli myös leffassa, että se oli just silleen, että kun tätä pelasi ja sitten vaan silleen niin kuin mietti, kun mä en ollut nähnyt silloin Hookia pitkään aikaa, niin sitten oli vaan, että oliko se tämä yksityiskohta elokuvasta, ja sitten joskus Suhnan kanssa katsottiin Hookki, niin oli just silleen, että hei, tämä oli pelissä. Oli hauska tunnistaa näitä juttuja. Katsotaan, miten mä selviän tästä. Jahas, sinne meni miekka. Mutta mä tarvin lähinnä tätä keijupölyä tässä seuraavassa kohdassa, että pystyy lentämään tuo yhden kohan yli. No pommityypit on kans rasittavia, mutta onneksi niistä ei tarvi sen kummemmin välittää. Noin. Tuollakin oli ylhäällä joku salari, mutta mä en muista, oliko se ihan niin justiinsa. Sinne voi kyllä lentää, jos keijupölyä löytyy. Ja siellä saattoi olla yksi tommonen lehti, että jos niille tulee vielä tarvetta tässä kohtaa, niin voi käydä hakemassa. Joo, tässä oli tää, että tuossa on hirveästi vihollisia tuolla yläpuolella, mutta sitten mä opin, että tästä voi ihan vaan normaalilla hypylläkin mennä yli. Ja sieltä tulee Simo. Smee. Koukun apuri. Sekin lensi siinä. No leffassa se ei kyllä lentänyt millään. Otas muuten tää omppu varuiksi, koska toi Smeekin voi olla vähän salakavalla. Toi ei mikään vaikein bossi onneksi ole, että hankalaa tässä on vaan se justiin, että kun sä liikut ilmassa, niin Peterillä kestää hetken kääntyä ympäri. Niistä kun hyppää ilmaa ja yrittää lyödä toiselle puolelle. Ai. No, onneksi tää alkaa suoraan tästä. Ei oo niin justiinsa. Noni. Hetkinen. Mä haluan tonne ylös. Tarvitsen keijupölyä. No voi hemmetti. Noni. Se on hyvä kyllä siinä Hook-elokuvassa se Smeen ja Hookin dynamiikka. Se Hook menee niin dramaattiseksi siinä elokuvan aikana, kun se yrittää muistaakseni ampua itsensä siinä ja sitten Simo silleen, ei, älä tee sitä. Kapteeni, please, älä nyt ole noin masis, koska koukku on vaan tosi masentunut siinä leffassa. Se on vaan kyllästynyt kaikkea ja sitten Peter Pan tulee takaisin ja
Sitten hän saa taistelutahtonsa takaisin ja sitten käy köpelysti. Jos kyllä varmaan katsoo uudestaan se tässä jossain kohtaa. Että se on kyllä... Se on siisti leffa. Mä ite tykkään siitä kyllä paljon. Johan se siisti, kun siinä on Dante Vasco. Digis ymmärtää näin Dante Vasco-fanina. Mutta ihan oli teille. Ja nyt ollaan viimeisessä kentässä. Mennään täällä koukun merirosvolaivassa. Riehutaan menemään. Tää on onneksi aika helppo kenttä sen takia, koska täällä on tosi paljon näitä siirtymiä. Ja sitten aina kun tulee tommonen siirtymä, niin se mennään checkpointtia. Että tää on käytännössä kaikkein anteeksi antavin kenttä. Kun mä rupesin miettimään, kuka tänne pasko oli, mutta joo, se oli Avatarista. Joo, se oli Avatarissa. Avatarissa näytteli tätä Zukoa ja sitten se oli American Dragonissa Jake Long ja onhan paljon kaikkia muitakin rooleja tehnyt. Ja sit se on siinä tässä Hookissa se Rufio. No come on, no niin. Mä tulin tänne nyt vähän silleen turhaan, mutta täälläkin on vielä yksi lehti, että kylläkin noita vielä löytyy ihan pelin loppuun asti. No niin. Mä saatan ehkä mennä nyt vähän jotain. Eikö en mene eri reitti. Katsotaan kuolenko mä nyt tässä, kun tulee toi tykin kuula jo. Tää on mekin parempi vaan kuolla tässä. Kun... Parempi vaan kuolla tässä. Koska saa heti yrittää uudestaan täysillä helteillä. Ja... Tässä kohdassa tarvii lähinnä vaan tuota keijupölyä, että pääsee ylös asti. Tostakin voi saada vielä yhden hetkinen. Menikö mä nyt oikeaan paikkaan? En mennyt. Mun piti mennä tonne ihan ylös. No joo, kusinen kohta. Siitä pitää vaan lentää. Mä pääsen aloittamaan tästä. Aivan. No, tuo on kyllä hyvä kohta aloittaa, kun on kaikki tuli taas. No niin, nyt mennään täältä reunasta. Moi. Ja sitten ylös. Tää oli se oikea reitti. No niin. Ei sentään eksytä täällä meriosvolaivassa. Kieltämättä tästä tulee vähän flashbackia siihen PS1 Peter Pan peliin. Peter Pan seikkailu mikä maassa, kun se on semmoinen lentelypeli kanssa. Siinäkin kun mennään jossain koukunlaivassa, niin sekin on vaan täynnä kaikkia piikkejä sun muuta. Mä tykkään, kun täällä on otettu silleen niin kuin opaste. Täällä on huolehdittu opasteista tosi hyvin, kun täällä on näitä exit-merkkejä joka paikassa. Että siinä mielessä hyvä työympäristö. Ottaan huomioon, jos on koukun merirosvo. Mutta sitten on tällaisia huoneita, mitkä on vaan täynnä piikkejä. Mm. Pitää opetella tynnyrillä. Näinpä, kyllä. Niin kuin nuo menee niillä tynnyreillä siellä, joo. Hei, nyt tulee ikoninen kohtaus elokuvasta. Tämä iso kaveri tekee soniikit ja muuttuu palloksi. Se tuhoaa kaiken. Hei, hyvä, tosta tuli helttiä. Ei tarvi huukkia mennä vähillä eväillä. Siinähän se on itse koukku. Aha. Tää peli on nimetty sen mukaan. Täällä on vähän tämmönen patterni, että se yleensä kävelee muutama askeleen. Ja sitten rupee lyömään. Ja sitten tässä on tämmönen strätsi, että kun sitä lähtee lyömään, niin sitten ehtii osua ensin. Ja silloin grappling huukki. Sitä ei muistaakseni ollut leffassa, mutta... Joku, joka elokuvan muistaa paremmin, voi kyllä korjata, että oliko Hookilla tuommoista ihme Bionic Commando-kättä. Mutta hei, peli ei mennyt vielä läpi. Se ei ollut oikea viimeinen bossi. Se ei ollut oikea. Se ei ollut Hookin viimeinen muoto, koska se pääsi karkuun. Että nyt tulee sitten vasta. Eiku, katsotaan hetki vähän välipätkä. Siellä ne lapset on. Ja siellä on Rufio. Isä! Aikani olet idiot. Jep. Oho, voi ei. Rufio otti osuman. I've been defeated by Hook, aijaa. No ei me nähty, kuka se heitti. Se on kyllä hyvä, kun siinä leffassa se on semmoinen vähän dramaattisempi ja tosi selleen hienosti sommiteltu se kohta, kun Hook ihan taistelee Rufion kanssa siinä. Tuossa se miekka lentää vaan tuolta offscreenistä. Voi ei, minä kuolin. Oho, mä painoin väärä nappi. Ei minä kuolikin itse. Sitä sattu.
nyt tämä on tää todellinen huukki. Sillä on tuo ihme koukku, millä se hyökkää. Ja nyt se menetti sen, kun mä tein siihen pari osumaa. Ja nyt samalla taktiikalla pitkälti päästään loppuun. Mulla on onneksi lisäreitä sen verran, että vaikka tää nyt menisikin huonosti, niin ei haittaa. Ja sun ei tarvitse sitä ekaa? Ei, se alkaa suoraan tästä. Noin, se oli siinä pelin läpi. Huuk olikin kalju. Se olikin Tirmo, eikö hetki? Mutta tässä tulee vielä loppu. Tulee vielä loppupätkää ja muuta. Että tässä voi kahtella. Oliko tässä puoleen asti? Oliko tässä puoleen asti aika? Joo. Missä se aikataulu on siinä? No joo. Tässä ehtii jonkun. Ehtii jotakin pientä ehkä pelailemaan. Ihan hyvin tämä meni läpi, että joku 40. 40 minuuttia tai mitäköhän tuohon nyt meni, että puolelta kun aloitti, niin vähän ennen puolta. Kun mä katsoin vielä kaikki välipätkät ja muut, niin siinä mielessä ihan hyvin, hyvässä ajassa päästiin läpi. Nyt sitten Huuk. Kuoli, Huuk kuole. Tuo ilme. Oh! Oi ei! Se tunne kuin oikeesti. Ja sit se räjähtää. Niin kuin elokuvassakin tuo tippuu sen päälle ja sitten vaan räjähtää. Puh! Peter Pan vai Michael Bay. Ei se kyllä räjähtänyt siinä, mutta se krokotiili kaatuu sen päälle. Se on ihan oikea yksityiskohta. Mm. Tämä on vähän semmonen, kun tämän pelaa, niin tekee meillä pelata Skyblazeria. Ehkä se joskus löytää jostain 5 €. Peterin pitää mennä kotiin, hänen planeettansa tarvitsee häntä. Pitää mennä töihin. Mun sori kadonneet pojat, mun pitää mennä töihin huomenna. Ota miekkani. Muistakaa ajatella iloisia ajatuksia. Tästä kyllä puuttuu se hyvä mielikuvitus Lore justi, että kun näin kadonneet pojat käyttää mielikuvitustansa siellä, niin sitten saa ruokaa ilmestymään ja kaikkea muuta hauskaa, niin se on hyvä se kohta, kun niillä on ne ruokakestit siellä, sitten Peter ei käytä mielikuvitustaan, sitten se ei näe mitään ruokaa siellä, sitten vaan katsoo, kun kaikki syö ilmaa. Opiskelijoiden kestit. Kadonneet opiskelijat. Hyvä tuo Music by John Williams. Joo, John Williams sävelsi musiikit tähän peliin. Mm. No ei, siellä on kreditattu nuo oikeat. Mutta oli tossa sovitus siitä yhdestä leffan biisistä kai tuossa ihan alussa. Mutta tää on oikein mukava peli. Mä tykkään tästä itse tosi paljon, että tämmönen mukava pikkupeli, että jos löytyy. Jos näkyy Super Nintendolle tai Mega Drivelle tai löytyy joku NES-versio, tai välttämättä ehkä suositelle, se on ihan eri peli. Ja se ei vissi ole kauhean kummonen, mutta ainakin pitää sitten AVG. Joo. No kyllä sen verran, mitä itsekin nähnyt siitä, niin se on vähän silleen, että voi pojat. Mutta arcade-versio on myös tosi kiehtova, koska se on niinku beat'em up-peli. Niin se on silleen aika siistiä, koska se on sellainen Peter Pan beat'em up. Makee peli. Mutta voin suositella kyllä Huukia ihan lämpimästi. Hauska tasoloikka peli. Ei vielä liikaa aikaa ja mukava pelata uudestaankin. Niin jo, tässä tulee vielä pieni tämmönen epilogi. Oho, nyt vaatteet vaihdettiin päälle. Shounen sankari palasi kotiin. Eikö niin, tässä oli tämä. Niin kuin tässä oli tämä Lore, että Helinäkeijo on rakastunut Peteriin ja se on tosi hämmentävä. Se on ollut Kristen Dunst siinä leffassa. Se on hyvä, kun se niinku ainoa funktio siinä leffassa suunnilleen on se, että okei, se vie Peterin sinne, mutta sitten se aina istuskelee joka paikassa ja näyttää silleen söpöltä, että se on niinku sen rooli siinä. Että menepäs tuonne nyt istuskelemaan ja tee joku tommonen ilme ja katsele vähän ympärillesi silleen mystisesti. Arcade-versio on makea näköinen, joo, kyllä. Jaa, tässä on vielä hetki aikaa. Sitä pitäisi varmaan keksiä. Kai sitten voi varmaan jotakin pientä täytettä tähän keksiä väliin. En nyt ehkä. Pelataan Huukki uudestaan New Game Plussa. Kattoo, jos tuolta Mega Drivelle löytää vielä jotain muuta pelautta. Onks tää sitä alkukohtaa? Joo, tää peli alkoi alusta nyt, resettas tossa.
hetkinen, eikö täällä ollut joku Aladdin jossain? Mä pelaan Aladdinia 10 minuuttia. Joo, täällä oli Aladdin. Ei kun hetkinen, oliks täällä muuten? Eikö toisaalta täällä olisi kyllä myös Kolumbus? Mm. Valintojen maailma, valintojen maailma. Mm. Muminaiseen poininkiaan vai Agrabaan. Olisi kyllä aika memeä pelata Aladdinia. Toisaalta, että tää on nyt se versio, missä on miekka. Oi vaan. No, kumman sä? Mä heitän vaikka ton Kolumbusin tonne. Kolumbusin tonne 10 minuutiksi. Ehtii tämmöset aamuhartaudet. Aamuhartaudet pitämään. Pelaa taas. Oho. Sori Tirmo. Psyduck. Väkivaltaisesti nyt potkasin sen toista. Ai ai ai. Ui jumaa, ui jumaa, ilo sanoma. Oo, ai vitsit. Tervetuloa mun suu. En maratonia ilman, en mökkiä ilman Kolumbusia. Näinpä. Tai en mä tiedä, onko aamushowssa ollut jotakin aamuhartautta, mutta en mä Tirmon tuntien ei ole varmaan ollut. Aamupaskat. Joo. Tämä Kolumbus on kyllä oikein kiva peli. Hetkinen. Mihin näitä palikoita voisi tunkea? Kato hei mun suu. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta toisen kerran. Kyllä. Aamushown jälkeinen huomenta. Aamushown jälkeisen nukkumisen jälkeen. Joo. Välikuolemat. Onko sulla jaettavaksi jotakin hyviä Kolumbus-strätsejä? Tätä voi älä vaan tee tulle aina. ei sen tää ollut niinku paljon. Paskaa huomenta, että noin. Voi tallenteella sitten mitä sä nolostella teet? Että nolostella vittu, sitä super, että kuinka väärin on pelannut. Ei, sinun silmäsi ei ole harjaantunut, mene pois. Anna minulle se ohje. Niin tänne se ohje, mä pelata. Oi vaan. Tamagotsitkin rupeaa heräilemään. No kun mä katsoin, kun ne oli otettu tohon, tohon sängylle, mutta ne kaikki nukkuu, että ei ne tehnyt vielä Ooka mitään. Ooka vaan hylkäs lapsi. Joo. Se olisi joku huukki sieppas, ne huukvei lapset. No niin, nyt tulee hyvät kombot. Ei noin! Sinä olisit saanut paremmin, kun olisit laittanut eri. Ai. Sitä pitää rakentaa. No kyllä. Pitää rakentaa näitä torneja ja taloja. Seikatalon rakentamista. Kyllä, tämä on seikatalon rakennus. Kyllä. Noin. Kylläpä kuulostaa paskalta musiikki. On Megis 1. Joo, kyllä mä oon tässä. Mutta miksi tämä ei muutu 32-bittiseksi, kun se on 32X? Niin, näin se on, että se on sääli, että 32X:llä ei ollut omaa Kolumbusia. Niinpä. 4K-upgrade. Jep. Joo, kyllä se on vähän silleen huomannut, että on alkanut vähän huomata sitä äänenlaadun eroa tuossa Megadrive 2 ja 1 välillä. Mä Bombermanin kakku koko ajan. Ei on niin muuhku. Joo, mä siinä Sonicissa huomasin muutamassa kohtaa, että tää kuulostaa vähän tunkkaselta. Ookan lapsi on täällä ihan onnettoman, se on saatana vihane. On katkeroitunut. Äiti vaan hylkäs saatana. Ota karkkia tuosta. Täällä on kakkai. Namia. Sun lapsi on hereillä, mutta se on hilje. No. Kiltit lapset näkyvät, mutta eivät kuulu. Niinpä. Joo. Noin. Ai. Ei siihen! Ei sinne! Mitä helvetti? Aaaa! Voi ei, aaaa.
hetkinen, vaikka tonne. Ihmekään, kun on niin doomed maraton, kun superhot pelat Columns. En ole pelannut Columnsia 300 vuotta. Olkaan vika, että sinä et osaa pelata Columns. No. No, miten se on? Noin. Ai. Se pitäis kyllä laittaa tuo johonkin muualle, koska nyt käy hassusti. Ei ku, no, se ei vielä. Voisi saa sen tonnekin. Noin. Mutta missä on Pride-palikka, joka on tullut? Pride-palikka meni jo. Ai joo. Huonosti käytetty monikäsi. No, nyt tulee joku iso kombo. Mä tarvin punaista. Ei! Niin kuin tässä riitti se, että menee niinku yksi tota... Mitä Columns 2? Niin. Mä oon tottunut sen pujo, että jos keskeltä menee, niin sitten tota, se on siinä. Että tässä niinku kaikki kulmat ovat. Kaikki jos mistä tahansa menee huipu yli, niin sitten se on tuhoon tuomittu. Columns jumalat eivät pidä. Ei nyt kyllä. No tuli vähän. Joo. Columnsien kosto. En se minä ollut, se oli Artsi. Artsilla ei ole velvoitetta hoitaa lapsi. Artsilla ei ole huolta juttu. Oi. Tässä ehdollistuu liian helposti siihen, että kun peli näyttää, että missä on noita missä on näitä rikkomismahdollisuuksia. Vinkkejä tasolle 3 asti. Kyllä. Tää on kyllä niinku varmaan maailman aliarvostuin peli, koska tää on oikeesti hyvä. Onhan tää kyllä ihan hauska. Tämä on sivistynyt peli. Tätä pelataan aina Columns-kerhossa. Silinterihattu päässä. Juodaan viiniä, syödään kyllä juustoja ja sikareita. Ja monokkeli ja silinterihattu. Kyllä. Joo. Just näin. Noin. Herrasmiesten pelit. Kyllä. Jo muinaiset foinikialaiset, kun mä tiesin. Korppi puuttu. Ei ole Columns-kerhon kaikki jäsenet paikalla. Oliko manuaalissa mitään hauskaa? Siinä ei muistaakseni ollut suomen kieltä. Vai oliko? Eiku hetkinen, oliko siellä suomeksi jotain? Master Systems oli aina. Joo. Täällä on vaan ruotsiksi. Ai jää. Täällä on lore. Aleksant olisi voinut lukea meille ruotsiksi jotain Columns-lorea. Go back in time to Bygone civilization, the ancient world of Phoenicia, and play the game that originated among the Phoenician merchants, Columns. Oho. It's incredible captivating. You'll find yourself losing track of time. Oho. Yet it's very simple. You don't have to be a game which to play at the hardest level. Oho. No huhu. Aloittelija ystävällinen. Columns of sparkling rainbow color jewels drop one after another. Arrange three or more jewels of the same color horizontally, vertically or diagonally and remove them from the play screen. Oi, mikä kombo. If the columns pile up to the top, the game is over. If you have the urge to challenge something different, try flash columns. In the flash columns version, you'll be timed on how quickly you can make a flashing jewel disappear. Oho. Niin, onko se on sit vähän niinku se Columns 2 pääpeli? No vähän niinku, mutta siinä ei oo se yksi taso. Joo. Varmukaan ei mitään suomille. Näin. Ui vitsi, täällä olisi Korea-puukki. Joku Bekki on pelannut vuonna 14.12. vuonna 1995. Mutta ei Korea ole kirjoittanut. Oho. On kirjoittanut vain nimeen ja se päivän. Se on tommonen aikakirja. Tää oli hyvä, kun tää on niinku jostain poro-aleelaarista. Joo. Päin. Joo, se oli täynnä noita Columns-manuaaleja. Siellä oli parasta, niitä, mitä poromagialla on. Siellä oli niitä Megagames ykkösen niitä irtomanuaaleja, koska siinä se World Cup, Columns ja Super Hangoni. Mm. Parasta, mitä niillä on ikinä ollut tarjota. Joo. Sitten alamäki alkoi. Kyllä. Niin.
Oi, siitä tuli tommonen T. Se oli vähän niinku T-spin. Jep. Ne on. Kello pitää ladata Bombermanin jälkeen 14%. Oho. Aika on lopussa. Oho. Ai. Osaa suurempaa suunnitelmaa. Joo, sen punaisen olisi voinut laittaa tuon violetin päälle. Olihan se varmaan voinutkin. Ah, niin olisi, mutta niin, vittu varma, älä niin, se varmaan olisi siellä koko ajan. Mitä sä tiit? nyt mä en kyllä yhtään tiedä, mun ajatus katosi ihan kokonaan. Okei. Sinne siitä tulee vähän. Okei. Okay. Eikö, no niin, se. Ah, hitsit. Noniin. Nyt tarvitaan semmonen iso purkaus, että nyt kaikki pipois. Että me kolmas jumalien. Kyllä. Kaikki voivat kolmusjumalat, auttakaa meitä tässä ajassa. Noin. On parasta, kun teet tyhmän siirron. Noin. Ai. Noin. Jännäksi menee, se taitaa kyllä olla siinä. Joo. No. Kreivin aika. Olipahan hyvä peli, joo. Nyt voi lopettaa. Monte Kriston Kreivin aika. Kyllä. Monsu Kriston Kreivi. No se meni hyvin. Kiitoksia. Minä käyn varmaan syömässä jotain aamiaista tässä välissä. Kiitoksia tästä ja nähdään Sorrissa sitten ainakin viimeistään ja varmaan Mario Partyssakin.